Itämeremme. Nuori ja ainutlaatuinen murtovesiallas, joka on nykyisessä muodossaan ollut olemassa vasta 4000 vuotta. Moni saattaa mieltää Itämeren vedenalaisen maiseman rujoksi ja lähestulkoon autioksi. Kurkistus pinnan alle saattaa kuitenkin yllättää. Itämeri on varsin vähälajinen vesistö, mutta yksittäisiä lajeja saattaa esiintyä paikoin runsaslukuisesti. Meressä asustaa suolaisen ja makean veden lajeja rinta rinnan. Murtovetisen Itämeren olosuhteiden ollessa molemmille haastavia, jäävät Itämeren asukit usein muualla asuvia sukulaisiaan pienikokoisemmiksi. Myös vuoden ajan vaihtelut tuovat mukaan omat haasteensa. Liian suurten ravinnepitoisuuksien aiheuttama rehevöityminen on Itämerelle suuri ongelma. Rehevöityminen aiheuttaa pohjan happikatoa, leväesiintymien runsastumista ja muutoksia meren eliöstössä. Ihminen edesauttaa toiminnallaan ravinteiden lisääntymistä kiihdyttäen Itämeren rehevöitymistä. Jokainen voi omalla toiminnallaan ja esimerkillään olla mukana edesauttamassa Itämeren ponnisteluissa sen palautumisessa normaaliin tilaan. Rantavyöhykkeet tarjoavat hyvät olot Itämeren kasvillisuudelle, joka koostuu pääosin eri levälajeista sekä putkilokasveista. Kallioisella rannalla vesirajassa huojuu aaltojen syleilyssä hiusmaista ahdinpartaa, suolilevää sekä rotevasti haarautuvaa rakkolevää. Thank you.
Rakkoleväkasvustot ovat yksi Itämeren tärkeimmistä elinympäristöistä. Tiukasti pohjaan kiinnittyvät rakkolevät tarjoavat paikallaan pysyvän kodin, ravintoa sekä suojaa lukemattomille eri eliölajeille pienistä kaloista selkärangattomiin. Rakkolevän pyöreät, hiilidioksidia sisältävät kaasurakkulat auttavat sitä pysymään pystyssä levottomasti vellovassa meressä. Itämeren suolapitoisuus vaihtelee sen eteläisten osien jopa 20 promillen pitoisuuksista pohjoisten jokisuistojen lähes makeaan veteen. Aika ajoin Itämerta hellii Pohjanmereltä Tanskan salmien kautta saapuva suolapulssi. Tämä voimakas suolaisemman veden sekoittuminen vähäsuolaiseen Itämereen antaa sen lajistolle suuresti tervetulleen piristysruiskeen. Joet ovat vallattoman veden temmellyskenttiä. Joen pinnalla näemme kuohujen liikuttamia suunnattomia vesimassoja ja pinnan alta paljastuu alati liikkeessä oleva maailma. Joki toimii taimenen lisääntymispaikkana ja poikasten kasvukehtona. Taimenen eteläiset sisä- ja merivesikannat ovat erittäin uhanalaisia. Suuria jokia on Suomessa varsin harvakseltaan, ja moni niistä on padottu muun muassa vesivoimalaitosten vuoksi. Tällöin kalojen luontaiset vaellusreitit tukkiintuvat. Kalareitit ovat jokien lajiston monimuotoisuuden säilyttämisen kannalta elintärkeitä, sillä ne tarjoavat kaloille kulkuväylän patojen ohi. Suomalaiset halajavat kesällä mökkirannan luonnonhelmaan rentoutumaan. Järvimaisemat rantoineen ja ruovikkoineen ovat osa kansallista identiteettiämme. Mutta järvien pinnanalainen maailma on monelle vieras. Ahdin valtakunta kätkeekin sisäänsä satumaisia kasvimetsiä sekä vilkasta elämää. Temperamenttinen ja juro ahven on kalastajalle mieluisa saalis. Ahvenen olomuotoon kiteytyy monia perinteisiä piirteitä, jotka voimme itsestämmekin tunnistaa. Ei siis ole ihme, että ahven on kansalliskalamme.
Vesirutto on tullut vesistöihimme vieraslajina Pohjois-Amerikasta. Amerikan vieras viihtyy erinomaisesti rehevissä vesistöissä. Ja vaikka sadunomaiset metsiköt ovatkin kaunista katseltavaa, saattaa tiheät kasvustot häiritä uintiretkeä. Kaipuu veden ääreen. Se on vetovoima, joka tuntuu olevan kirjoitettu meidän jokaisen geeniperimäämme. Joka puolella ympärillämme oleva vesi on meille elinehto, sekä rauhoittava ja virkistävä elementti. Kohdelkaamme vesistöjä kuin ne olisivat veljiämme ja sisariamme. Suurella kunnioituksella sekä rakkaudella.